No niin, ja tällä kertaa olisi tietysti tämmönen uusi juoma. Tämmönen Freeway. Mango Passio. Joo. Tämmöstä Lidlistä ostin. Tää on tämmönen uusi Freewayn limu. Aika uusi on. Kyllä tänään kun Lidlissä kävin, niin yllättäen oli uutta Freeway virvoitusjuomaa. Joo, niin tämmönen Mango Passio. Juu. Avataan tää pullo sitten. Se on tommosta niinku jaffan väristä suunnilleen tai no jotain niinku mangon väristä. Tommosta keltaista. Mut maistetaan sitten. Joo, mango ja passio on hedelmän makusta. Tässä on muuten todella paljon happoja. Todella hapukas juoma. Että ihan kivasti on hiilihappoja, niin joo, tää on ihan hyvä on, mutta ei tää nyt ihan parasta Freeway limua oo varmaan. Toi vadelma on varmaan parasta mun mielestä. Kyllä tääkin ihan hyvä on. Mango maistuu enimmäkseen. Mut halpaa tää muuten oli kyllä. Niinku kaikki Freewayt on halpoja. Ei tää maksanut kuin 70 senttiä. Maistetaan vielä vähän. Joo. Mango maistuu nimenomaan enimmäkseen. Minkäköhän tälle on taas arvosanaksi. Se on hyvä, että ainakin happoja on tarpeeksi ja ihan hyvän makusta. Aika erilaista kuin nuo muut Freewayt. Ei tää hirveä laimeetakaan oo. Ehkä vähän laimeampaa kuin nuo muut, mutta kyllä tää ihan ok on. Ja tää on niin halpaa, niin mä annan tälle 4/5. Ihan jees.